wanna know his secret? No niin, se olisi Moveks tässä taas, terve. Mä ajattelin tehdä tällaisen jonkinnäköisin oppaan, mitenkä hankit Voidi Fullit, eli Pest Control opas. Eli tämä on Pest Control saari, sijainti, tai Void Knight Outpost, Pest Control, sijainti on aika lailla täällä Apeatollin tienoilla, Karamian alapuolella, tai no, Karamia tuossa, niin täällä. Elikkäs tänne pääsee muun muassa Portsarim. Tiedätte, missä on Portsarim? Se on tää Draenorvillakin tuossa, ja sitten täällä on Portsarim. Tuosta noin, tuossa tämä, niin kuin tässä on nämä kolme, niin näistä tämä keskimmäinen. Siellä on Squire-niminen henkilö. Häneltä pääsee, muistaakseni, ilmaiseksi tänne laivalla, vain mempujen minigame. Elikkä voi hankkia voideja näillä pointseilla. Mulla on itsellä tämä kypärä ja hanskat, pankin, että mä tarvitsen, pitää olla koko setti siis, niin saa bonukset. Eli mun pitää itse hankkia vielä toppi ja bottomi. Yhteen osaaminen hankkia noin 3 tuntia. Ja kuinka tässä nyt aloittaa? Mitään muuta täältä ei oikein kannata ottaa, koska ei vaan ole oikein kannattavaa, niin kun, että käyttää näitä pointteja muuhun, ellei oikeasti tosi paljon tykkää tästä minikamista. Eli tässä on noviisi tämä paikka. Täällä pelataan siihen asti, kun sä oot about 70-80 leveleen, niin mennään tuonne. Niin, aloitetaan vaikka siitä, että clan chattiin, mihinkä kannattaa joinaa, mistä näkee aina, missä worldissa pelataan, on IEMTS PC. IEMTS PC. Tämä clan chatti. Sinne joinaatte, näette täältä, että mihin ne enimmät ihmiset on, ja sitten kun jos siellä joku juttelee ja sitten tuosta näkee talkingin, niin siitä näkee worldin. Eli sitä worldia vaihdetaan sen takia, koska täällä meinaa olla välillä bottia niin paljon. Niin vaihdetaan worldia, niin sitten botit ei osaa itse vaihtaa worldia, niin sen takia. Eli tuolla pelataan siinä asti, kun olet noin 70-80 levelinen, mennään tuonne. Siellä saa 2 pistettä per peli. Sitten mennään tänne immediate, tai joku tällainen, eli medium tänne. Ja siellä täällä pelataan noin 100-levuseksi asti. Täälläkin näkee vähän yli. Eli mä pelailen itse tuolla. Ja sen jälkeen mennään tänne, ja siellä saa 3 pistettä per voitto. Sitten mennään tänne veteran, ja täällä saa 4 pistettä per voitto. Eli siis siellä on paljon pahempia vastuksia ja näin edelleen. Joutuu taktikoimaankin enemmän. Ja kamat, mitä kannattaa olla, on muun muassa mulla mukana. Eli kannattaa olla hyvät rangekamat, joko mä käytän niitä halpoja arvoja. Sitten hyvät melee-kamat, slashi- tai stappi-asetta, koska portaalien weaknessit mä näytän, kerron niistä tuossa myöhemmin lisää. Olisi hyvä, kun olisi joku hyvä crush weaponi. Mäkin voisin, onkohan mulla Dragon Macea pankit, voinko mä edes pitää, mä en oo ihan varma. Niin, ja sitten myös muuten tämä, tänne minigamein pääsee myös helposti, kun tässä on tämä quest-homma. Se on aluksi tässä muodossa, painatte tuota punaista. Sitten valitsette täältä minigame best control ja teleport. Ja tuo sukkaste world vähän niin kuin kusee, että se ei ole oikeasti se worldi tosiaan. Että joinatkaa tän IMSPC clan chattiin, niin tiedätte worldin. Mä voisin mennä pankkiin, ottakaa, mä laitan hetkeksi pauselle tässä kohtaa, mutta teillä se nyt ei vaikuta. Noin, elikkäs. Mitähän mun piti nyt täältä niin kuin... Niin, mun piti katsoa, onko mulla Dragon Maceä. Anteeksi, tässä on vähän tällaistakin. Oho, nyt kirjoittaa sen ihan väärä. Dragon. Ei, mulla on Dragon Maceä, no voi paska. Mä muuten tässä vähän mertsailenkin tällä hetkellä, no Broad Tipped Boltteja muun muassa Cargoalia. Mutta Cargoalia ei ole oikein kannattaa mertsiä. Ja tässä tulee myös muuten rahaa. Ja rahamäärä mitä aina saa, niin se on 10-kertainen määrä sun omaan leveliin nähden. Eli mä oon 79 levelinen, niin mä saan rahaa per voitto. Vai per pointti, en nyt muista, niin 790. Eli ei nyt tässä pääse rikastumaan, mutta aloitetaan, niin mä pääsen selittämään teille, miten tää homma toimii. Miten saadaan mahdollisimman nopeasti pelejä pelattua. Eli homman nimi on se. Moni tekee tässä aluksi Dragon Battle Axen spessun. Täällä näkee nämä statsin muutokset, mitä se tekee. Eli etenkin jos meleetä vetää, niin tää on tosi hyödyllinen. Sitten mä oon itse vetänyt Quick Prayerin, niin nämä prayerit. Niin saa sitten, mä voin vähän näyttää taktiikkaa, millä tavalla mä veden.
Eli ideana on se, on Void Knight, jota pitää niinku puolustaa. Sitä ei nyt varsinaisesti tarvitse jäädä siihen keskelle puolustamaan, mä voin näyttää. Koska pitää vaan ovet suljettuina, niin kyllä se siellä pärjää, kun te jysitte kaikki portaalit sitten mukaan, kun portaalit aukeavat tai niin sanotusti droppaantuvat. Niin, mä näytän pian tuossa niin lisää sitten, kun tämä peli vain alkaisi. Mutta tosiaan, sitä ei tarvitse jäädä puolustamaan, vaan menette hunttaamaan niitä portaaleja. Portaalien ympärille spamminautuu Spinner-nimisiä monstereita ja kaikkia muitakin, mutta Spinnerit on niitä, joita kannattaa tappaa. Muista monstereista ei niin paljon tarvitse välittää. Spinnerit pitää tappaa sen takia, sillä Spinnerit healaa portaaleita. Ja tehtävänä on tuhota ne 4 portaaleja mahdollisimman nopeasti, sitten se on voitettu tämä peli. Ja pitää ovet suljettuna, se on niinku tosi... Niin kuin sellainen, että kattokaa, että ovet on kaikki, kun siellä on 3 ovea, mä voin näyttää, niin ne kaikki pitää olla suljettuina, niin se knightti siellä pysyy kyllä niin kuin hengissä, että ei se siellä oikein pääse kuolemaan, kun siellä on nyt aina kuitenkin joku yksi tyyliin puolustamassa sitä, niin se riittää aivan hyvin. Niin periaatteessa sitä yhtäkään ei siellä tarvitte kuitenkaan, mutta siellä yleensä se joku aina on kuitenkin. Joo, odotellaan tässä nyt hetkisen, eli tosiaan kun yksi portaali, eli violetti, vestissä oleva portaali, ne nimet menee V, W, eli vest, niin se on ranged weakness portaali. Sitten mä vedän rangekäärin siinä näin päälle, rangetaan sitä, sitten muut portaalit mä vedän meleellä, mun meleekäärillä, switchi vähän kusi, niin muut portaalit mä vedän sitten meleellä, sitten kun mä käytän ammun rangea, niin mä käytän tätä Eaglea, koska prayerithän aina... Niin kuin täyttyy, kun tulee tänne tasuuspeli ja näin. Yksi peli niin kuin normaali kesto on aika lailla minuuttimäärä per pointti menee ainakin täällä, että mutta tässä odottelussa menee jo välillä aika. Elikkä tässä nyt aloitetaan. Eli spawnataan, vene tulee tänne. Mä menen itse tapaan tehdä näin. Mä jään tähän odottamaan, että tämä sanoo, että mikä portaaleja täältä näkee, että mitä portaaleja pääsee ensimmäisen tappamaan, niin mä odottelen tässä. Täältä tällainen niin kuin puolikas, että ns. Aukeaa se portaali. Niin katsotaan. SE. Eli se on slashille weakness portaali. Se on, tai siis slash ja stappi taitaa olla sen heikkous siis. Eli se on tällainen southeast. SE. Se on tällainen keltainen portaali. Mä laitan tästä quick prey, melee prey päälle. No se keritti jo tuhota. Tuo on niin kuin, tosi niin kuin, tavallaan saa... Helpoin portaali tuhota. Sitten nämä ovet tosiaan pidetään kiinni. Moni ihminen tajuaa kyllä ne sulkea, mutta kaikki ei sitä tajua, niin niitä voi vähän seurata. Tuollakin on ovi auki, se kannattaa laittaa kiinni. Ja SV-portaali on auennut. Mennään siis sitä tuhoamaan. Se on Crushille niin kuin heikko portaali, mutta sen takia mä niin kuin sitä ajattelin, että ei täällä näy niitä spinnereitä. Niin. Crushille weakness-portaali, mutta sitä nyt voi toki muillakin tuhota. Sitten täällä tämä violetti-portaali. Sen on ovi auki, voi juman kekka. Siinä on päässyt monsteria tappamaan knightia. Niin, tämä on tosiaan rangelle weakness-portaali. Mä vedän rangekäärin päälle ja rupean tuhoamaan. Mä vedän rangeprayerin päälle. Vedän tuosta spessun. Tuo on Magic Shortbow Impued, eli impue-scrolli laitettu tähän. Tää on ihan vähän niin kuin tehokkaampi, plus special attackin kuluu vaan 50%. Necrospawhan nyt on sikäli parempi, ja sitten kun voidi fullit on, niin sitten mä vedän näin. Eli mä aion itse hankkia niin kuin voidi fulli range-setin ja melee-setin. Varmaan mage-setinkin sitten, kun pääsee kunnolla tätä vetään. Ja nyt tämä viimeinen portal, tämä on Magicille viikki. Eli Magicia, jos täällä käytät, niin kannattaa käyttää Fireboltia, missä se nyt on. Mutta Fireboltia kannattaa käyttää. No, sekin keritti jo 1000. Mä en kerinny sitten sinne. On näin hyvä tiimi, niin näin nopea se menee. Mutta päätehtävähän on se, että Void Knight ei kuole. Ja sitten mitä nopeampaa tuhoaa portaalit, niin sitä parempi. Eli tällä tavalla mä voin näyttää tässä vielä muutaman pelin, kuinka mä vedän. Niin, Blue Eastern Portal, siellä nyt tää on. Ja taas putos tuo näin. Sitten mennään näin. Laitetaan ovi kiinni. Nämä Brawlerit on vähän tuollaisia blokkaajia, niin niitten ohi
niin kun pitää vähän väistää, niiden läpi ei pääse menemään, niiden läpi ei pääse ampumaan tuoskin, niin mä joudun väistämään tältä, kun mä minimapista vedin tuolla lailla. Pereiriä ei kannata kuitenkaan silti liikaa tuhlata. Tästä ei oikein ikää tiedä, nämä vähän randomilla aukia nämä portaalit, niin tässä joutuu vähän odottelemaan. Voi tappaa vaikka näitä monsteria, esim. Spinneriä, niin ainakin kannattaa tappaa. Torcherit ampuu magea, defilerit ampuu rangea. Ja niitä voi protektaa. Ravenger vetää meleillä, se tuhoaa niinku tällaisia niitä ovia ja näitä kaikkia hakkaa siellä. Ja siellä oli spinneri, se pitäisi tuhata mieluusti ensiksi. Tää on tosiaan Crushille weakness portaali, eli melee ja Crushi. Esim. Battleaxissa on kyllä Crushi, tämä näin, joka antaa vielä strength expa, mutta se on aika huono. Niin en käytä sitä. Ja SE-portaali aukesi, mutta se tuhotaan yleensä niin nopeaa, että mä en edes niinku turhaan juokse sinne, että mä menen valmistautumaan tämän range-portaalin tuhoamista. Jaha, mulla on nyt paljon porukkaa tappaa mua. Joutuu vähän tankittamahan. Mennään tähän niin piiloon. Tuo portaali antaa aika hyvää suojaa. Mä vedän näin. Sitten vaihdetaan settiä ja ruvetaan tuhoamaan portaalia. Koska täällä ei muuten haittaa, tää on turvallinen minigame, eli ei haittaa jos kuolet täällä. Sä spawnaat sinne veneeseen uudestaan, sä voit vaan juosta tänne takaisin ja prayerit on täyttynyt, mutta tämä special ability baari ei ole kyllä täyttynyt tämä näin. Mutta se täyttyy tässä kun alkaa aina tämmönen uusi peli. Tänne kannattaa tulla heti kun tuossa antaa pointit, niin spämmätä tosta crossplankilta takaisin, niin pääsee nopeiten takaisin. Ja tässä käy välillä näin, että niinku osa porukasta, jos on paljon porukkaa, niin osa vaan pääsee sinne peliin, kun sinne mahtuu 2-5. Ja jos täällä on vaikka yli 50 kerralla, niin sitten tänne jää justiin se tämä, sitten jäisi 20 tänne. Niin sitten teille yleensä annetaan priorito 1, eli seuraavaan peliin te pääsette niin kuin varmasti mukaan. Että tässä on vähän tällaistakin. Onkohan mä jo pikkuhiljaa kertonut kaiken mielestäni, mutta mä vedän vaikka vielä yhden pelin ja vähän vielä esimerkkejä, kuinka tätä kannattaa vetää. Ja kannattaa tosiaan olla joku range kärki joukossa. Etenkin jos on hyvä range, niin kuin mullakin on niin kuin strenaa nähden, niin ihan ok range. Vähän voisi olla vielä jopa pareja. Magiakin mä voisin vetää toki, mutta en vaan vedä. Vois toki, itse asiassa, joo. Mä voisin näyttää, mikä magekeari vaikka kannattaa sitten olla. Siis kannattaa olla toki, jos tiedätte hyviä magekeareja, niin no teidän paras magekeari. Elikkä itsellähän olisi vaikka Mystic. Vedetään täältä Mystic-setti. Sitten, onko mulla lava battle staffia? Joo. Sitten, mikähän kilpi piti olla? Muistaakseni Elemental sieltä oli niinku paras näistä, mitä mulla on magekeariin. Ja sitten siihen kuluu noita runeja, siihen kuluu kaosia. No tuo antaa niinku, että Fireä ei kulu. Mitäs muuta? Onko mä nyt ampua Firepolttia? Joo. Sitten sehän nyt kannattaa laittaa, hetkone. Näin. Airia kuluu kuitenkin. Okei, täällä vaan Battle Staff ei Airiin auttanut. Mä muistin, että auttanut. No. Mut se nyt sitten meni niinku tällä tavalla. Ja sitten täältä vaan autokästi ja spelli. Ei kannata tuota, koska tulee defense expa, jos olet joku Zerker tai Pure tai näin. Ja mulla nyt voisi olla joku parempi viittakin, mutta mä pidän vähän tällaisia kamoja, jotka niinku esim. Nuo proselytet, niin prayeria boostaa hyvin ja näin edelleen. Miksei tuo hattu meni, eikö tuo kypärä meni. Siirretään nämä gearit tänne erikseen se kaikki. Kannattaa olla ne täällä jotenkin eriteltynä, niin ei mennä etenkään saivan sekaisin, mikä geari nyt on päällä. Mutta koitetaan nyt niinku vetää kolmella gearilla. Vähän tällaista hybridaamista. Oppii hyvin vaihtamaankin. Vaihtamaankin gearia. Katsotaan mikä portaali aukeaa, niin mitä keinoa käytetään niin sanotusti. SE-portaali, eli se on slashi ja stappi. On sen heikkous. Eli sinne mennään meleellä. Kerkeenkö mä edes koskia siihen? Kerkeisin mä kerran lyödä. Toisen kerran. Oi. Blowpipekin on aika tehokas range. Sitten
tapetaan vaikka tuota Torcheria tosta, koska se tosi yrittää tappaa jotakin ja se on niinku aika paha, koska se ampuu magia ja moni on täällä melekäärillä, niin... Mikä seuraava portal on? Se on range. Sitten vedetään rangekääri tuosta päälle ja juostaan sinne, sitten laitetaan preeriä päälle. Täältä näin. Ja jos joudutaan tankittaa, niin... Joo. Täältä näin. Kerkeän edes koskea siihen portaaliin tosiaan. Vedetään sinne spesiaalit. Ja tääkin on aika pian tuhottu vaan tämäkin portaali. Mutta tällaista tää on. Tässä menee yhteen se koko setti. No, jos yhteen osaan menee noin se 3 tuntia. Apauttiaralla. Jos hyvin vetää, niin joo. Ja tää muuten täällä ei oikein kannata afkea, että sä et saa sitten tylin pointteja. Sitten on tää Crush Weakness portaali. Vedetään tästä melee-setti päälle näin. Mulla puuttuuko mulla tosta joku? En oo edes ihan varma. Eiku niin, siinä ei oo niinku viittaa tavallaan, niin se vaan näyttää. Miksei mulla oo tää... Joo, sitten seuraavaksi aukeaa tuo make-portaali. Katsotaan mitä siitä tulaa, mä vedän ensimmäistä kertaa. Onko täällä spinneri, kun tää ei meinaa tuhoutua? No, meni se. Sitten vedetään tuo make-kiaari päälle. No. Kamppeet niskaan ja... Tuokin olisi kiva olla ja sitten vedetään autokestille firepolttia. Die, motherfucker. Näin vaan, tällä lailla sitä vedetään. Tää on tosiaan weakness, niin kuin hittaa aika lailla joka kerralla, koska tää on niin kuin heikkous. Weakness eli heikkous on tällä mage ja firepoltti on se mitä kannattaa ampua. Niin kuin suhteutettuna vähän joka asiaan. Kyllä. Mutta tällaista tämä on. Niin kuin näin. 3 pointtia tulee joka pelissä, kun voittaa. Mulla on nyt 48 pointtia plus. Mulla on, mä voin näyttää todistuksena, että niin kyllä mulle pikkuhiljaa rupeaa olemaan kaikki voidit. Kyllähän tässä kauan aikaa menee, mutta voidit on niin tehokkaat ja hyvät ja näin edelleen, että kyllä niiden takia tekee töitä. Eli tossa on mun Void Ranger Helm ja Void Knight Clovesh. Joo. Tämä video alkaa olemaan pikkuhiljaa tässä. Toivottavasti opitte ja toivottavasti nautitte tästä minigamesta. Koska itse kuitenkin sikäli kyllä tykkään tätä pelata, mutta kun tätä joutuu NS pakosta pelaamaan, niin ei ole niin kivaa. Mutta siis tässä on hyvä se, kun täällä voi myös, tai siis täällä saa myös expaa. Mitä? Untrimmed Construct Cape, morjes. Joo, sellaistakin näkee välillä. Mut joo, meitsi kiittää kuittaa. Kiitos kun katsoit tämän videon. Nähdään ensi videossa. Moikka moi. Morjes.